ympäristöystävällinen liikennejärjestelmä pyöräliikenteen eli pyöräilyn näkökulmasta on sellainen aihe, jota valtakunnallinen pyöräliitto ja sen jäsenjärjestöt ympäri Suomea edistää. Me ollaan pyöräliikenteen edunvalvontajärjestöjä ja me työstetään sitä, että pyöräliikenne saataisiin kestäväksi osaksi tätä meidän järjestelmää moottoriliikenteen rinnalle. Se on tietysti oleellista, että mikä linja järjestöillä on. Eli käytännössä se, että me pyritään tasa-arvoiseksi osaksi kestävää liikennejärjestelmää, tarkoittaa sitä, että me halutaan nostaa pyöräliikenteen kulkutapaosuutta. Ja se on linjana myös paikallisjärjestöjen työssä. Eli jotta me voidaan saavuttaa kestävä liikennejärjestelmä ja pyöräliikenteen kulkutapaosuuden muutos, se vaatii onnistumista sekä paikallistasolla että valtakunnallisella tasolla. Kun sitä tehdään sitä vaikuttamistyötä, niin se tarkoittaa valtakunnallisella tasolla, eli pyöräliiton työssä, lainsäädäntöprosesseihin vaikuttamista. Siellä aktiivit kirjoittaa lausuntoja ja pääsee vaikuttamaan niiden sisältöön, ja sitä kautta usein pääsee vaikuttamaan siihen linjaan, mihin Suomen liikennejärjestelmää kehitetään. Vastaavasti tässä paikallistasolla vaikutetaan paikallisiin prosesseihin. Sen lisäksi, että lainsäädäntö on tärkeää, niin myös pyöräilykulttuurin kehittäminen on tärkeää. Ja sekä Pyöräliitolla että Pyöräliiton paikallisjärjestöillä, kuten Helsingin seudun pyöräilijöillä, jossa itse toimin toiminnanjohtajana, niin tehdään myös paljon erilaisia projekteja meidän jokaisen järjestön omien yhteistyökumppanien kanssa, jotta pyöräilykulttuuri ja yhteistyö muiden liikennemuotojen kanssa liikenteessä olisi toimivaa. Ja pyöräliikennehän on houkutteleva osa silloin, tai houkutteleva liikennemuoto silloin, kun se toimii, on sujuvaa ja turvallista, joten me halutaan vaikuttaa myös siihen puoleen. Jokainen meistä asuu jollain paikallisalueella, ja paikallisjärjestöjen työllä pystyy usein vaikuttamaan myös seudullisiin ja kaavoituksellisiin asioihin. Ja mikä parasta, niin jokaisen paikallisjärjestön jäsen on myös tämän Pyöräliiton valtakunnallinen jäsen. Ja silloin me pystytään vaikuttamaan kahdesta suunnasta niihin seudullisiin asioihin, siis parhaassa tapauksessa. Eli sen paikallisen toiminnan kautta ja siellä olevien laillisten ja vuorovaikutusprosessien kautta, että sitten sinne valtakunnalliseen päätöksentekoon Pyöräliiton prosesseissa. Riippumatta siitä, ajaako sunnuntaisin pyörällä tai päivittäin työmatkoja tai jotain siltä väliltä, tai haluaa vaan kehittää liikennekulttuuriamme turvalliseksi, niin jokaisen jäsenen panos on tärkeä. Sen lisäksi pyöräliikenteen edistämisjärjestöissä on mahdollista toimia aktiivina. Sekä valtakunnalliset että paikalliset pyöräliikenteen edunvalvontajärjestöt valvoo koko ajan pyöräliikenteen etuja. Jäsenenä sä pystyt seuraamaan ja saat tiedon siitä, että mitkä asiat on ajankohtaisia, mihin asioihin ollaan juuri vaikuttamassa ja mitkä on ne kipukohdat. Mutta mikä on hirveän tärkeää, että jokaisen jäsenen ei tarvitse olla aktiivi, vaan se, että me saadaan riittävästi jäseniä mahdollistaa sit sen riittävän edunvalvontatyön asioiden edistämiseksi osana kestävää liikennejärjestelmää. Meillä on pyöräliikenteen edunvalvontajärjestöissä kehitetty tämmöinen pyörävaalit.fi-kampanja, joka pyörähtää käyntiin aina vaalien yhteydessä. Ja se tarkoittaa sitä, että me paikallisjärjestöissä hoidetaan oman alueemme vaalipiirit. Me tehdään sille pyörävaalit.fi-sivustolle teesit siitä, että minkälaisia asioita se taho, jonka vaaleista on kyse, niin sen tahon pitäisi ajaa pyöräliikenteen näkökulmasta. Ja ne henkilöt, jotka on ehdokkaana, ne pääsee allekirjoittamaan nämä teesit. Sitten me taas autetaan niitä ehdokkaita heidän kampanjoissaan, jotta he saavat äänensä kuuluviin niiden henkilöiden keskuudessa, jotka on kiinnostunut näistä teemoista. Eli me kerrotaan meidän jäsenistöille ja meidän somekanavissa, että nämä ehdokkaat tukevat näitä teesejä, joita meidän järjestö edustaa. Niin tätä kautta me pyritään antamaan tukemaan sitä, että me saadaan demokraattiseen järjestelmään sellaisia ehdokkaita, jotka ovat kiinnostuneita pyöräliikenteen ja kestävän liikennejärjestelmän edistämisestä. Sitten me myös vaalien jälkeen
kerrotaan kaikille avoimesti, ketkä näistä pyörävaaliteesit allekirjoittaneista ehdokkaista on päässyt läpi erilaisiin vastuutehtäviin, ja sitten he pystyvät taas verkostoitumaan keskenään. Ja he luonnollisesti kaikista puolueista, aivan riippumatta puolueista, ryhmästä tai onko sitoutumaton, niin pääsevät tutustumaan toisiinsa, tietävät, että heillä on yhteisiä tavoitteita. Me toivotetaan pyöräliikenteen edunvalvontajärjestöissä kaikki tervetulleeksi mukaan meidän työhön. Meillä on hirveän kiva porukka ja saa tervetuloa.